Mä oon Lotta Haagfors ja mä oon syntynyt tai kasvanut Itäkeskuksessa, Itä-Helsingin tyttöi. Eli ihan täältä ja täällä asun edelleenkin Kalliossa. No mä oon tämmönen muusikko, niin kuin aika moni kansanmuusikko, että päätyy siis tekemään niin kuin ihan kaikenlaista. Että pitää olla valmiuksia ja sitten on aina sanonut, että joo, lähden mukaan. Ensimmäisenä vuonna Sibelius Akatemian kansanmusiikkiosastolla, niin mulla oli semmoinen yhtyeopettaja, joka sanoi, että niin kuin nyt te kaksi, jotka kansanlaulua täällä teette pääaineena, niin ihan tässä vaiheessa jo kertoisin, että siitä hän ei tule sitten saamaan niin kuin elantoaan, että ihan turha luulla, että niin kuin nyt opettelette jonkun sivusoittimen ja otatte sen haltuun, niin sitten on jotain mahdollisuuksia joskus saada töitä. Sitten rupesin sahaa soittaa ja kyllä mulla näitä tällaisia sivusoittimia aika paljonkin, triangelia ja xylofonia ja oikeastaan vähän kaikkea, mitä tarvii. Sitten mä oon soittanut harmonia ihan oikeastikin, niin oon käynyt pidempää tunneilla ja perkussioita. Ne on ehkä mun semmosia niin omimpia soittimia laulun ohella. Mutta sanotaan, että jos antaa soittimen eteen, niin kyllä sitä niin kuin jotain keksii. että mitä, jos on joku prokkis, mihin tarvii, niin sitten opetellaan. Sitten mä oon päätynyt vähän kaikenlaisiin juttuihin. Mä oon muun muassa nyt semmoisessa Laitakaupungin orkesterissa, joka on rytmimusiikin ammattilaisorkesteri ja toimii Seinäjoella. Mä oon siis hyvin monissa bändeissä mukana, mutta ne on aina semmoisia, että ne toimii kerran vuodessa tai 2 kertaa, että se mahdollistaa tämän. Että meillä on tämmöinen shamanistisen maailmankuvan musiikin vuosikurssibändi, joka niin kuin toimii Shamu-nimellä ja me tehdään kaikkia performansseja. Sellainen me tehtiin myös Kalevalan läpilaulanta viime Kalevalan päivänä. Kesti melkein 40 tuntia, semmoinen, meitä on 6 siinä. Ylläpidettiin sitä hommaa ja sitten mä oon Sibiksen Folk Big Bandissä. Siinä on joku 30 soittajaa yhtenä niistä. Sitten mulla on pari lauluyhtyettä ja sitten mä oon Filomela kuorossa edelleenkin laulan. Se on mun semmoinen niin kuin oppikuoro ja mä oon ollut siellä niin kuin lukion jälkeen heti. Ja sitten nykyään mä myös opetan kansanlaulua, vedän kansanlauluryhmiä, bulgarialaista kansanlaulua maanantaisin ja tiistaisin semmoista kehorytmikuoroa ja keskiviikkona ihan kansanlauluryhmää aloittelijoille ja hyvin monenlainen työnkuva on hyvin jotenkin laaja kyllä. Sitten mä oon vastapainoksi tämmöisessä soundpainting-ensemblessa, joka tekee tämmöistä improvisaatiota. Se on oikeastaan täysin improvisaatiota, paitsi että sillä porukalla on johtaja, joka näyttää käsimerkkejä. No se on semmoinen konsepti, jonka on keksinyt tämmöinen Walter Thompson-niminen kaveri, joka asuu nykyään Ruotsissa, jenkkiläinen alun perin. Ja se väsyi siihen, että piti niinku huutaa Big Bandin yli ohjeita ja keksi sitten, että hän voisi käyttää käsimerkkiä yhtä lailla, että sulla on sooloja tai mitä vaan, niin kuin, nyt nopeampi tempo tai muuta. Ja niistä tuli semmoisia improvisaatiomerkkejä, että siinä on yksi ihminen, joka ohjailee ja sitten muut, jotka improvisoi niiden pohjalta. Improvisaatio on kansanmuusikolle semmoinen hyvin niin kuin keskeinen työkalu, mitä sitäkään ehkä moni tiedä, mutta se on iso osa suomalaista kansanmusiikkia. Ja sitten mä oon tosiaan päätynyt myöskin Yleisradion kuuluttajaksi, mikä on vähän erikoista mulle, mutta se on ollut oikein miellyttävä kokemus ja hyvin joo. Hyvää sunnuntai-iltaa Yle Radio 1:stä. Kuuluttajana on Charlotte Haagfors. Tästä jatkaa pian. Mä en ole luonteeltani semmoinen hirveän tarkka ihminen jotenkin ja se on sellainen työ, missä vaaditaan äärimmäistä tarkkuutta ja taimausta ja rauhallisuutta ja semmoista paineensietokykyä. Mutta toki se on kehittynyt tosi paljon sit siinä, kun olen tehnyt. Mä puhuin siis aikamerkin päälle. Kello on 17. Vuorossa Yle Uutiset.
Yle Uutiset kello 16 ja Heikki Palteisto, hyvää iltapäivää. Kaikki tällaisia nimihäröjä. Ja sitten kun sen on kuuluttanut, niin sen niinku tajuu just sillä niinku 100 sekunnilla sen jälkeen, kun se on tullut suusta. Mutta sitten sillä ei niinku voi enää tehdä mitään. Se on kauhean tuskallista. Sitten jotenkin vaan niinku on se, että toivottavasti kukaan ei kuullut. Toivottavasti kukaan ei kuunnellut just tätä kuulutusta. Todennäköisyys on kuitenkin. Onpa kanani kaita rannan taas sorsani soman rannan vetsä sorruttelo somana. Että kansanlaulaja, no mitä sä rupeat niinku tekemään työksi sitten, että se on outoa. Ja onhan se nyt tosi outoa niinku nykyään, kun ajattelee, että ja sitten taas niinku 100 vuotta sitten, niin niinku, ei se nyt ollut mitään outoa, että kaikki oli kansanlaulajia. Suurin osa suomalaisista kansanmuusikoista työskentelee ulkomailla ja tekee kiertueita siellä, koska siellä sitä keikkaa on, että Suomessa ei niinkään, mikä on tosi kummallista, mutta niin se vaan on, että Japanissa rundaillaan ja Yhdysvalloissa, mutta sitten täällä kotimaassa niin kukaan ei tunne, että jotenkin ne ansaitsis sen, että se työ tulisi nähdyksi ja myöskin musta ehkä suomalaiselle voisi kuulua jonkun verran semmoista. Musta se olisi hyvä, että jokainen suomalainen tietäisi jotain omasta kulttuuriperimästään ja ehkä nykykansanmuusikoiden kautta voisi päästä siihen myös kiinni, että mistä siinä on ollut kyse. Että se ei ole vaan viisikielinen kantele tai että se on niin kuin jotenkin miten hienosta ja monisyisestä ja luovasta asiasta on kyse, niin sitä monikaan ei tiedä. Väinämöisen laiva laulajan ikuisen lähti kauas Pohjolaan morsianta ostamahan. Tuutko minulle neiti nuori ikuiseksi ystäväksi polviseksi puolisoksi kainalaiseksi kanaksi mene rikkaalle ukolle ikivanhalle vaaraksi vaivaavan hasta